Oikein hyvää päivää kaikille, se on Jesse VR täällä uuden videon parissa. Tänään meillä on uusi peli, ostin juuri äsken tänne. Ja tänään testataan millainen tää aikamatkustuspeli on. Niin, että testataan, että millainen tää oikein on. Tulisiko tästä läpipeluuta vai ei? Kyllä, nyt mennään. Oota, teleport. Ei... What? Snap. Ei ku hitto, mitkä? Minkä mä? Veteran. Ei ku hitto, mennään tonne taakse. Snap. Otetaan toi. Story first. Joo, toi. Istuin. Ota. Kalibro on nyt tää. Done. Please do not switch. The game is Ahaa, tää on vähän niinku tosi tapahtumaa tai no historiaa siis tarkoitan. Sometimes the only way forward is back. Mä täytyy katsoa vähän noita asetuksia. Ei taida ihan olla. Okei. Tossa on varmaan mie lapsena. Joo, pitää vaihtaa tosiaan Oho. Missä? Lentokoneen! Se on tollanen. Viinalasi, onks tää niinku... Joo. Mennään eteenpäin. Happy New Year. Ui, kattokaa! Tää on ihan kiva, kun... Voikohan sen... Hyppää. Mistä tää hyppää? Hyppää siitä. Hyppää siitä. Tähän on... Aata, voinko mä niinku... Voinko mä niinku räjäyttää sen? En mä varmaan pysty. Nyt mä laitan sen... Kääntäminen. Smooth. Onkohan se nytten? Noniin, nyt on. Nyt on tälleen. Tää vaikuttaa ihan hyvältä peliltä siis, oikeesti. Tosi realistinen. Tai en tiedä realistisesta, mutta on tää nyt paljon enemmän mitä noin muut pelit tää mä oon pelannut. Kakkua! Herranen aika, onks täällä niinku... Voinko tän syö? Ei. Laitetaan se tohon noin. Mitä tää on realistinen vähän? Ai että, on hyvää kakkua. Hyvää kakkua. Mä niinku tossa niinku... Kato munkki! Mä otan munkki. Au että, tää on hyvää. Kiitos munkista. Mähän syön täällä kunnolla. On. Ui, että mikä leipä, kattokaa. Tällainen on unelmaleipä. Ui, että olipas hyvää.
tää tupakka vai mikä? Mä luin nimittäin, että tähän on niinku jatkoa luvassa, että on vahvistettu jatko-osaa, että kyllä tää pitäisi olla hyvä. Tää on niinku tarinallinen. Nyt on niinku joulukuu 31 ja eletään noin. No, mikäs siinä? Mun täytyy varmaan mennä... Oi. Räjähtikö? Ei. Tänne. That seems too ambitious. The frequency will... Ota, mun täytyy laittaa... Dialogkeja, toi ja noin. Not hold. Remember what happened to Nicola? Yes, true. But that device was rudimentary. We know so much more now. There you boys are. Come back and join the rest of us. It's almost midnight. Howard, where's Harry? You were supposed to be watching him. Vai onks mä Harry? Darn it. Sorry, dear. John and I... I'll find him. He can't have gone far. Selvä. Pitäis mennä tänne. Täällä on kunnon haarukatkin on tässä näin. Onko mä haarukalla ottaa niinku tosta? Pistis mä aika... Ei. Pystyis mä tälleen tekemään? Oi että hän on pissyy. Oi että. Vaikuttaa nyt aika hyvä. Hyvältä. Vaikka niin vähän pelaan. Mitä tossa lukee? Happy New Year. Katsotaan mitä... Meneekö tää? Tossa on mie pienenä. Kiitos munkista. No mikä tää onkaan? Onks tää munkkies? Sähän meni tänne. Ei sinne. Se on laboratorio. Mitäs tuolla on? Ei sinne varmaan pääse. Ei sinnekään. Tänne mentävä on. Eiks tää mennyt just takas tänne? Nyt aikaa on. Aha. Poltan itseäni. Mä voin oikeesti polttaa no niin, nyt on... Kato, synttärisankari. Laitetaan se siihen niin. No, laitetaan se pois. John, I'm worried. Howard hasn't returned with Harry. I think we should go look. It's okay, Martha. We'll find them. You go check back in the research lab and I'll head down to the control room. God forbid Harry made his way down there. Päivää. Mä seuraan tätä naista nyt. Pitääkö taas tosta ovesta mennä? Taas. Kirjat. Ai että on hyvää. Ai että. Oho. Tästä näin. Siellä menee minä pienenä. Voiko tästä ihan mennä? Ota, näin uidaan. Niinku oikeesti uidaan. Mistä mä pääsen? Noniin. Ui. Ei. Päästä mut nyt siihen niin. Miten mä pääsen? Tossa on. Ai tuolla on ne tikkat. Mä luulen, että tostakin pääsee. Tää ei vaikuttaa nyt aika. Tää maksoi 46 euroa niin. Ei ihme, että maksoi näin paljon. Onks niinku tämä se? Kyllä. Ja täällä mennään. No niin, katsotaas. Avataan tämä.
Noin. Tääkö vielä? Onko se auki nyt? On. Siellä on. Älä vielä. Kätää. Mikä toi on? Mä en yhtään tajuu. Mennään tänne näin. Aha, rikotaan. Mikäs toi on? Ota tällainen ase. Tää on vähän väärässä, kun mä oikein katsoin niin tää on vähän väärässä. Ota. Voinko tän niinku laittaa tohon? Ja laitetaan toi tohon. Laitetaan toi. Ja no niin, nyt. No niin. Miten tää niinku? Mistä ammutaan? Päästetään irti vaan. Put item behind your soldier. Onks mulla reppu täällä? Ei. Varmaan mä saan sen. No. Noniin. Noniin, tästä näin. Onko mulla... Missä se on? Minä suojaan. Missä se ase on? Missä se ase?
ollut se. Noin. Sellainen kone oli siinä. Okei, mihin nyt on matka? Pitääkö mun ampua muuten toi tosta? Mä uskon, että se ei ennen edes yltä. Häh, siitä meni. Minne sitä... kato, tuolla on tommosia. Mä en kyllä usko, että noikin pitäis ampua. Pitää ampua. Mitäs tonne jotenkin päässä? Tonne päässä. Meneeks täällä joku... Mitäs mä tän teen? Mitäs mä teen tälleen? Se söi sen. Tätä kuuske kävelyä. Oota. Tossa on tollasia. En mä tajunnutkaan. Noniin. Hyvä, että ammuin noin jo valmiiksi. Oho. No joo, pian. Oota, pitäis mennä. Ui, melkein sain. Tule vielä. Ui, että. Siitä, just näin. Tässä pitää olla vähän enempi. Ei. Nyt, mene. Menehän nyt uudestaan. Ei ku... Vielä. Täältä tullaan. Ei. Noni. Siitä sain. Sellainen. Ota. Ai just tein noin. Onko se joku jumissa? Ja mä uskon, että ihan noin pitää tehdä. Ei tonne. No, eikö se tää nyt mene? Mites tää menee? Meneekö tää tälleen? Ai kun tää nostaa tota noin. Otetaan se tonne. Mitäs tää tekee ton? Pitääks mun ampuu noin? Ei se osunut ihan. Ei se ihan siitäkään mene. Tästä mä teen näin. Tää nostaa tätä näin. Okei. Me ollaan nyt täällä. Ei nyt mä tain tietää. Pitääks niinkun... Ei toi. Mä luulen, onks siinä joku koukku? Onhan tollanen. Kato, just tälleen, että laitetaan tämä tähän. Näin. Ja sit mennään. On kyllä hyvä peli. Voin sanoa tässä. Tai no, niin mä oon tätä silleen paljon vielä pelannut. Oon ollut vielä alkutehtävissä, mutta on niinku hyvä peli tähän mennessä. Oota! Mä tajun, miten tää tehdään. Just näin.
Noniin, sä pysyt siinä. Mitäs tää? Noniin, tästä näin. Noin. Eikö se mene läpi? Ai niin, pitää panna nappulaa. Noin. Mä tulen. Tulen. Se on kunnossa. Se on kunnossa. Mitäs tää? Haloo? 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 Näin. Noin. Hey, it's Amelia. Daydreaming again? You're always wandering off with your head in the clouds. Guess you haven't had much luck on your so-called supply run. We gotta find your grandfather's place before nightfall. Get your ass back down here and we'll get back on the water. Kyllä. Look, I understand you wanting to get in some sightseeing, having never set foot outside of that hippy-dippy camp. Though, at least the place was somewhat civilized. Don't expect anyone or anything we meet in this place to stand on ceremony. Joo. Voinko sen laittaa tohon noin? Laitetaanko sekin reppuun? Laitetaan se sinne. Kato, nyrkkeilysäkki. Ota. Tässä nämä nyrkit tehdään. Tässä on nyrkki. Oi. Kato, tässä tällainen. Tehdään tässä voimia vähän. Oi, että lihas tekee hyvää kyllä. On kyllä hyvä. Mitäs täällä on? Tää ruokaa se on. Puston. Hei! Pitäis mun mennä tosta. Vai ikkuna? Ei, en mä ikkunasta nyt mene. Tossa on jotain. Tää on ruokaa. Puulla muut puut hakataan. Jaha. Tänne oikeastaan otetaan toi, jos tuota tarvii. Oikeastaan. Tuossa on tällainen. Oho! Mä voin oikeesti niinku. Voinko mä niinku oikeesti tehdä vammoja mun käteen, jos mä tällaista teen? Tästä tossa. Joo. Hienolta peliltä näyttää kyllä. Kattokaa. Oi että. Oi että. Nyt tehdään käsipunnerruksia. Näin. Miksi vaan on kyykus muuten? Näin. Laskataan. Montako mä teen tässä näin?
Oi että. Mutta meillä on hommia. Meillä on hommia, niin en mä pysty niinku leikkiä. Mikä tää on? Onks tää niinku... Onks tää kanfuutakin, kun tossa on tämmönen... Tää on tämmönen niinku kanfuu. Mun täytyy niinku postua tohon. Mitä tossa? Aika likainen. Onks mä niinku... Mä pystyn sillä ihan hajottaa ton. Ai niin, mulla on se... Onks mulla... Hyppää alas. Mä otetaan toi pois. Otetaan tää pesäpallomailla. Oho! Siinä on vihollinen. You're mine now. Oho! Se. Otetaan tosta noin. Tosta. Tää pitää oikeasti niinku... Ottaa tosta ja näin. Ei. Mä pitää oikealla kädellä ottaa se. Mä en tiedä. Kukas sä oot oikein? Eiks mä kattoo? En mä näköjään pysty koskemaan siihen ruumiiseen. Se on vähän likainen kämppä kyllä. Mikäs toi on? You like Boston. Tykkäänkö mä oikeesti? Semmonen... Onks tää pleikkari? Millainen pleikkari tässä on? Hei, laittakaa kommentteihin, että millainen... Mitä veikkaatte? Onko tää niinku tulevaa, joskus tulevana vuosina tulee tämmönen pleikkari? Siis tää on joku pleikkari juttu, tai siis joku pelikonsoli tai joku. Laittakaa myös. Huh? Keep an eye out. He's here somewhere. Pitää ottaa toi. Pitää aina ottaa toi pesänpallon maila. Mä unohan niinku laittaa. Voinko mä nyt mennä sen selän taakse? Oi hemmetti. Oi hemmetti. Mä pääsen. Tää menee oikeesti näin, että pääsee tänne. Mä istuilla ja pelaan tätä. What was that? Someone's here! Spread out, let's find them. Oh. Siitä! Onko sulla veitsi siellä? Se on ihan varmasti... Sulla on silmät auki. Ja tästä näin pamauta. Ja mä pystyn. Niin tää niin realistinen peli. Onks tuonne? Ei tossa oo mitään. Jump down soft. Noniin, nyt pääsään. There you are, kid. Oh, what took you so long? Figured you met someone at happy hour. Ai Hurry, get sentään. back. There you are, kid. Oh, what took you so long? Figured you met someone at happy hour. Hurry, get back on board. Moi. Well, thank you for gracing us with your presence. Better late than never, I guess. Totta. Vaikka mennä uuden mailan. Ota. Speak. Ai, tolle puhutaan. Ota. Well, you've been off playing Chief Scout. I managed to give this old girl some love. She'd better get us to your grandfather's. Ugh, these Boston floodlands give me the heebie-jeebies.
Alright, I think we're close, but let's double check, kid. Here, take this. Play that last message from your grandfather, will ya? Onks täällä joku... Katsotaas. Täällä niinku joku minne voi... Onks tois? Ei. Se täällä on se... Ai tossa noin. Anta, miten mä niinku... Saan sen auki. Kyllä. Se tuli vaan siihen niin. Asher, it's your grandfather, John. If you're listening to this, then no doubt I'm long gone. But I've done my best to leave you everything I have. It's all in an apartment in Boston's North End. It's a bad bounce, but if you look for the old water tower, then head west, you'll find Picard Street. Should be a clean shot, right to the doorstep. Look for number 88, top floor. Keep your head on a swivel. This world is no picnic, but it may get a whole lot brighter if you can make it to my apartment in one piece. Alright, we gotta find that old water tower, then find that street... Picard, was it? Tää on hyvä. Mä oon vedettä. Noin. Okay, keep your eyeballs peeled. Otetaan tohon. No niin. Take a gander at all this. It looks like the morning after a big shindig at the Waldorf. Päivää. I hope you weren't expecting to meet your soulmate down here, kid. Ain't much left for scavengers. Voinko mä muuten ottaa ton tosta? Vai voinko mä uudestaan? Mä voin. Onko se lentokone toi? On näköjään. Panterera. Se on lentokone. Siinä on meidän peli. The water tower. All right, let's head west. Now that's a tight squeeze. Whoop. Like my wedding dress. Don't even get me started on marriage. Kyllä. Hey, there's a street sign. What does it say? Missä muuta? Missä sen tarkoitat? Tossa noin. Picard. Picard. Itse asiassa Picard. Tereni. Enkö saa kuulla mua? Jätetään toi tonne. Katoo. Is that a tent? Is that a tent? Hell. Damn. Didn't think we'd find company out here. Let's hope they're long gone and we can find your grandfathers and... Shit, Asher, ambush! They're here all right. Keep your head down and let me do the talking. Sitä pää alhaalla kun sanoit. Mä pidän... No ne näkee tästä näin. Miksi mä pidän pään alhaalla? Mä pidän näin pää alhaalla. Päivää. You dare to venture into these waters with that cursed beast you stand upon, choking our mother's earth with that foul smoke, poisoning our world like those that came before? Come on, lady. Step off your soapbox. What kind of freak show? Look, I wish I had a better way to travel, but stuff is pretty limited around here, you know? Let us pass, please. I'll recycle more, promise. We mean you no harm. Harm?
Ei The tarkoiteta. poison you spew would say otherwise. Ei tarkoiteta pahaa. Those like you forfeited this Ei world tarkoiteta. long ago. Forfeit now or meet your end. Release the beasts. Mikä peto? Crocs? Buckle up, kid. It looks like we're in for a real shitstorm. Damn. Great timing. Damn. The boat won't start. Mä suojelen itseäni. Hang on to your tidy whities, kid. I'll fix the boat. Cover me from those oversized handbags. We take too much of a beating from them and we're sunk. Here they Ei, come. mulla on asetta. Ota. Bend them off. Throw those. Just do something, anything. But for God's sake, bend them off. Good job. See you later. Noniin. Tulkaa. Aha. Just ollaan. Exit strategy. Voinko mä niinku... Get this crowbar and crack open that old emergency. Gotta be something in there we can use. Ota. Oho. Flare gun. Time to use it, I guess. They see What? who is the son Stay covered and keep drumming those sideshows with those flares. I don't plan on checking out just yet. Oho. What Sori. are you looking for? A couple of marshmallows to roast? Wait. Wait, those barrels. Yes, shoot the damn barrels. Ota. Ota. Noin. That's defensive. Ha! That'll show them. Nice shot! And an exit? Kuoliks toi? There she is. Oh, you beauty. Hold on. We're not out of the woods yet. They'll be back. Every survivor this side of the Boston floodlands would have heard that. Tässä on siis mun niinku jalat ja mahani ja tällainen. Hyvältä väliltä vaikuttaa edelleenkin. Ei oo tuottanut pettymistä. Oh, shit. Trapped! God, this building's on its last legs. Let's see. There, look! That gate! A way out? Asher, we need to get that gate open. Looks like it might be operated from upstairs. See if you can get up there. Voinko mä laittaa aseen tohon? No en voi laittaa. Mä otan tänne näin, koska sä tarvit sitä. Oh. Your first sleepover, get that gate open. Okay, just be careful. You need to head up and find a way to open that gate. Stay low, keep quiet. Täällä on ketään. That's it! Pull it all the way open while I head through. Sorry, kid. This is where we part ways. Mitä? I'm gonna try to draw them off for your decoy. Mitä You'll need to get to your vittua? grandfather's apartment on foot. Be careful. Ei! Hei! Sä et lähde ilman I'll mua! find you if I can. Remember, it is far. Okay, be careful. Ai joo! You need Mä to head up pystyn and find a way to open katsomaan. that gate. Stay Joo. low, keep quiet. Mut se jättää mut tosiaan. No mitä vitsiä? That's it! Pull it all the way open while I head through. Mut sä jätät oikeesti tänne. Sorry, kid. This is where we part ways. I'm gonna try to draw them off for your decoy. You'll need to get to your grandfather's apartment on foot. Be careful. Yeah. Bye bye. I'll find you if I can. Remember, it is far easier to start something than it is to finish it. Finish it, Asher. Bye bye. Mitäpä teen tälleen? En mä pystynyt. Okay,
Be careful. Älä nyt tää oikeesti. And find a way to open that gate. Stay low. Mun täytyy oikeesti, muuten mä en. Joo. That's it! Pull it all the way open while I head through. Joo. Sorry, kid. This is where we part ways. I'm gonna try to draw them off for your decoy. Okay. You'll need to get to your grandfather's apartment on foot. Be careful. I'll find you if I can. Remember, it is far easier to start something than it is to finish it. Finish it, Asher. Sinne meni. Tähän me nyt jäätiin. Oh my god. What was that? Someone! You're mine now! Huh? I have you now, cockroach. Mä kuolin. Mutta oikeesti. Mulla on ase nyt. Hiding like a little cockroach. Oh no! Sage! Kuolitteko te nyt? Mut mä niinku... Mä tuon mailan tohon ja otan tuon aseen. Tässä... Onks nää niinku tiputella? Mä haluan katsoa miten aidolta nää aseet vaikuttaa. Kyllä aika aidolta niinku tää latauskin tuntuu. Mutta joo, kiitos kun katsoitte tämän mun ensimmäisen gameplayn tässä näin. Mä taidan tähän lopettaa tän videon ja teen sitten jatkossa näitä tästä näin. Mutta jos tulee kommentteihin, että halutaan lisää, niin totta kai mä teen. Mutta laita myös kommentteihin, jos haluatte jatkoa tästä. Mä voin tehdä tästä jatkoa. Mutta laittakaa ihan varmuuden vuoksi kommentteihin, että halutaan nähdä vielä toista gameplaytä. Mutta mun arvio tästä pelistä, kun tähän asti on pelannut, siis vaikuttaa ihan helkotin hyvälle. Mä en tiedä, jotkut arvostelut on ollut vähän kökköjä tai tällaista. Mutta ei ne pidä paikkaansa. Tää on niinku 10 ja 8 olisi ihan. Koska tää on niinku, nämä aseetkin näyttää niin. Kyllä on hyvä peli. Kiitos sulle kun katsoit tämän videon. Me nähdään ensi videossa. Se on Jesse VR ja kuittaa tähän näin. Moi moi!